Greetings from Malaysia. Nyt alkoi risoon tämä kaupunkivaltioiden kiertely ja jalkojen kiduttaminen, joten me otettiin Dösa Singaporesta aamulla ja paukauhdettiin tähän Malesian puolelle Johor Bahru tai johonkin, mikä tämä nyt olikaan. Bahru. Anyway, nyt tässä ollaan henkailtu päivä puistossa ja rautatieasemalla, anteeksi, bussiasemalla ja joka puolella. Ja yödösellä lähdetään kohti Penangia. Sieltä on tarkoitus suunnata viimeinkin sinne palmun alle ja taivaallisen rauhan äärelle johonkin valloittamattomalle beachille. Otetaan miten meidän käy. Malesia näyttää nyt täältä tällä hetkellä. Tosareissa saaminen Malesiassa ainakin on ihan huikeeta. Meillä on jumalaton sleeperi, missä on nojatuolit tuolla meillä. Vedetään vähintään 8 tuntia Penangiin. Parikymppiä maksoi tää trippi. Matkasta en tiedä, mutta tosiaan 8-12 tuntia suunnilleen. Mutta sen verran voi sanoa, että lounarin matka Kuala Lumpuriin piti kestää 6 tuntia. Me tultiin 3,5 tunnissa tämän kuskin kanssa Kuala Lumpurin ohitte. Eli lähes puoleen siihen, mitä Lonely Planet sanoi, että matka kestää. Eli okay, ihan hyvin aikataulussa. Joo, hyvää kyytiä. Mikä buuki? Ihan pelissä. Missä ollaan? Jungle. Täkäläinen maustetaso on vähän tämmönen. Meikäläinen epäsopiva. Jämäkkä. Nää on aika jämäkkiä ruokia. Mulla on jatkuvasti vedet silmissä näitten kanssa. Joo, Malesian kierros alkaa olla ohitse. Matkohan alkoi eilen Singaporessa, missä vedettiin sinne. Mikäs sen meistä nimi oli? Se on Johor Bahru. Johor Bahru, niin jo. Sitten sieltä yödösellä Penangiin. Penangissa oltiin 6:30 aamulla. Sieltä Dösalla... Mikäs sen paikan nimi oli? Sitten siellä harvottiin, että mitä hittoa nyt tehdään, missä me päästään Taikulaan. Haluttiin, että ottakaa tuossa tommonen lähidösa tänne, Jungloniin. Otettiin. Me ollaan aika wasted, mutta saatiin sapuskaa niin kuin tästä. Mutta on taksin ajalla ja mennään ylitteen, että katsotaan nyt, mihin tänään vielä päästään. Mutta... Tää on tämmönen Malesia päivässä tiedos. Miten olette syöty eroin ruokainen, kun niistä sen näin? Chili oli aika jämäkkä. Heipä hei! Hajatkaapa sinne pakkaseen ja lumen keskelle. Tämä on Koh Chamin saari. Jytyytimme tänne noin 7 dösällä, yhdellä taksilla, yhdellä skootterikyylillä, yhdellä paatilla. Singaporesta parissa päivässä. Oli melko rankkaa, mutta se kannatti. Ollaan siis Etelä-Taikuissa Andamaanien merellä. Tämä on pikku saari, täällä on noin 15 resorttia ehkä. Kannatti. Melko tyhjiä. Mikäs tässä levytellessä? Tämä on ystäväni Chang, Thaimaan ylpeys. Löysimme paratiisin. Julistan tämän luovan virallisesti alkaneeksi. Thank you.
tervetuloa tänne huvilamme Länsisiipeen. Täällä mulla on tapana istuskella iltaisin ja poltella tätä. Tämä ei siis ole marihuanaa tai kannia tai mitään muuta laiton takamaa. Tämä on paikallista bambun lehtiin käärittyä taimaalaista savuketta. Tämä on erittäin yleistä. Paikalliset pajauttelee nimenomaan tätä. Maku on bambuinen, hieman pöhöttynyt. Oikein mukava. Katsotaan täällä poikien kanssa, että vuorovesi laskee. Tarkkaan. Nyt Paavo raportoi. Tervetuloa Koh Jamille ilmeisesti hääjuhliin. Meillä on tässä suomipöytä vallattuna ja suomalaisia jamppuja luonnollisesti. Tässä on Vellu. Tässä on Miko. Olisi Miko? Kyllä. Excellent. Piti varmistaa vielä. Saan kuvata kyllä silleen, että rekki päällä ja hetkinen katsojat kohta. Valjastetaan Paavo. Näin, siellä on Paavo. Hei. Joo. Tämä on Foo Bar. Tämä on meidän lähikuppila. Tämä konsepti on melko kadehdittava. Siis, tuossa on meri, tässä on olut, tässä on tämmönen punkka, missä me maata ja katsellaan tähtiä ja merta. Tyyni. No, ei ole, nyt ei taas näy mitään. Siinä on pöytä kuitenkin meillä, että sitten pieni. Joo, et siis me ollaan nyt vittu baarissa, hei, come on. Mikä meininki? Ilta-aurinko alkaa laskea Koh Jamin paratiisin miljöössä. Koko saari on about 10 kilometriä pitkä. Tänne pääsee ainoastaan Grabilta tulevilla veneillä, jotka vetää koko lantalle niin, että täältä tulee jengi hakeen omilla paateilla meidän sen toisen veneen kyydistä. Se on ainoa tapa tulla tänne. Tänne ei tule mitään isoja matkailuboksia tai vastaavia. Saaren poikki menee yksi hiekkatie, joka tosin nykyään on osittain jo asfaltoitu. Jotakin tästä lähtee pikkuhiljaa kasvaa, mutta vielä tää on tosi letkeä kyllä. Oltiin just tossa Jungle Hillillä nauttimassa iltapalaa. Oli tommonen söpö pikku viidakko bungalovipaikka, missä apinat hyppii katolla. Ja siellä asuu myös suomalainen Pentti, joka on kirjaa kirjoittanut täällä. Loistava tyyppi. Mulla on oltu aika fiiliksissä. Tää on neljäs päivä täällä ja ainakin 5 päivää on vielä jäljellä. Huomenna pitäisi lähteä snorklaille ja ylihuomenna kalaan. Juurikin tää suomalaisen Pentin kanssa. Joutuu asiaa fifistä. Pärjättele laukun. Ei mulla hirveesti. Mä en yhtään ihmettele, että joku on halunnut kyhätä tänne tämmösen lomapartiin. Tää on ihan uskomaton paikka. Kyllä äskeinen puolesta.
Ja mikäli ei kaipaa rauhaa ja rakkautta, niin tää on ihan menee hyvä paikka. Tää miten kroksit kestää vettä. Tämä on Kofifi. Tässä nähdään se ero Paratiisisaaren ja Muovisen Paratiisisaaren välillä. Tämä on se jälkimmäinen niistä. Tämä on Beach-elokuvassakin tuttu mesta, mikä on vedetty täyteen tämmöistä rantahässäkkää ja pikkukojua ja kaiken näköistä reissaajaa ja aktiviteettia ja muovista krääsää ja kaiken näköistä muuta kuraa. Tulee kyllä ikävä taas meidän omalle pikkukohjumille täällä, mutta onneksi me ei olla täällä kauan. Jatketaan kohta matkaa tuonne snorklailemaan. Tervetuloa Andamaniin merelle. Nyt jos koskaan voikaan sanoa, että kannattaa jättää talvinen Tampere taakse ja lähtee etsimään aurinkoa täällä. Tää on aivan käsittämätön. Mä vähän kuvaan näitä. Jos nyt saadaan mitään, minkäänlaista meininkiä tästä, niin tämmösiä saaria täällä on. Tässä on meidän bootti. Tuolla on lisää näitä tämmösiä. Sieltä on se kengänmuotoiset. Täällä on mielettömiä lakuuneja. Oh. Mennään kohta poskuttelemaan johonkin tänne snorkkeleiden kerran. Snorklailemaan. Joo, katsotaan onko meren alla yhtä hienoa. Täällä on tosi vähän muitakin, kun tuolla näkyy veneitä. Ei aina tässä häiritä. Pimiä. Mihin juitu on menossa? Alasta. Fisuja narraamaan. No. Parrakudaa vetää. Aamu alkaa poljeta Andamaneella ja saatiin itsemme ylös ja lähdettiin suomalaisen bentin ja Mikan kanssa tähän kisustelemaan. Katsotaan saadaan parrakudaa vastustetaan. Pahinta, mitä taikulaisella kalareissulla voi tehdä muuten, niin on kyllä nirri pois vihulta saman tien. Taikeläiset haluaa sen jälkeen heittää mereen, vaikka ennen sitä näytä, että ne rupee vaan nauraa sinulle. Taikeläiset kiduttaa kamoja. Taikeläiset heittää fisun veneen perälle ja antaa sen hengailla siellä. Niin kauan, että nirri katoaa. Niin on jonkinlainen säilymis. Puoli ilmeisesti. K-Jussilla nostaa siellä kalaa. Kainimasti nyt rapalla. No, aina ei voi voittaa. Mikä sulla siinä on? Me käytiin kalassa ja me saatiin tämmönen pietäinen kalasaalis. Kai me tää neljään pekkaan syödään illalla sitten.
Saadaan siinä hyvä kalaateria kaikki. Ei tullut parrakkoa tällä kertaa. Tää on joku tällainen liskokala. Kekkukala. Joo. Tässä kierretään Kohjumin saarta. Vuokrattiin skootterit ja katsellaan maisemia. Melko autenttista ja autioa täällä pohjoispäässä on, että näitäkin tiluksia voi tästä kämpän itselleen vuokrata, jos jossain semmosen näkee. Eikä varmasti naapurit häiritte tai kaupungin melu pääse yllättämään. Bensa-asemalle tultiin. Tankkaus hoituu täällä 1,5 litran limsapullosta, jossa bensaa myydään näillä huoltoasemilla, joka varmaan oli äsken kuvassa tuossa mun vasemmalla puolella. Eli siis tää on paikallinen huoltoasema. Tuommoinen litran verran bensiiniä, eli menovettä, maksoi 42 patia. Euron poikki. Se tekee noin euron. Toinen mopo tosiaan tuli tankki täys. Johtui siitä, että kun lähdettiin hakemaan mopoja, niin vaan yksi oli vapaana. Ja se oli ilman muuta siis tankki tyhjänä oleva mopo. Toinen mopo jouduttiin soittelemaan jostain ja vuokraajilla kävi hirveä fipa, koska siinä olikin tankki täys, koska se oli johonkin muihin hommiin menossa. Joten tätä toista meidän ei tarvitse tankata, vaikka paikallinen tapa on aina vuokrata mopot farangeille tankki tyhjänä. All right. Mitä torkkeli? Ei tästä kiitos. Tiet on hyväkuntoiset ja liikenne on hiljasta ja teitä ei ole vähän paljon täällä. Aika nopeasti. Mättiin vähän kiertelee. Me ollaan nyt Kohjumin pohjoisrannalle, joka nyt on osoittautuu vielä rauhallisemmaksi ja ehkä vielä paratiisimaisemmaksi kuin tää Kohjum noin niin kuin yleisesti. Että esimerkiksi tää baari, mitä tuossa äsken Paavo kuvaili. Tää vastaa mun kaikkia stereotypioita, niin Karibian lämmöstä. Ei Karibialla ollakaan. Aika monen idylli. Kertoo, että se kuukauden Thaimaata ja nyt täällä ollaan nyt viikko oltu ja huomenna Malesia, Singapore joskus. Ehkä takas tänne. Ja poika, mies tutu.
Ai, kiitoksia. Olisiko sulla jotain terveisiä lähettää Suomeen? Anna Halli, hua uota! Kiitos! Kiitos! Ja mua meluun sarkuun. Onko bongi ne jännä? Paavo, sä olet kuvata. Siellä on parhaimmillaan. Kello on. En muista mitä, mutta... Tuo on vähän. Ai, siinä on niille voittaja. Tota mä en välttämättä haluu nähdä. Mä en ottanut tosissani. Puolitoista viikkoa ollaan nyt levytelty ja snorklailtu ja hengailtu ja pyöritty pätkillä ja kaikkia täällä Jumin paratiisissa. Huomenna matka jatkuu ensin Grabille, sitten luultavasti pohjoiseen. Katsotaan. Nyt vielä otetaan viimeiset levytykset etelän auringon alla ainakin toistaiseksi. Tai siis etelän aurinko ei häviä mihinkään, mutta riippumaton kiinnittäminen voi olla hankalampaa tuolla sisämaassa. Suomalaiskeskittymä täällä Koltenbergissä Jumsaarella. Jostain syystä kukaan liian aloittanut tämmöntä, että ei täällä enää muuta tapaa kuin suomalaisia. On jo Pentti Aaltonen ja on jo kymmenkunta vuotta täällä Jumilla aina joka vuosi käynyt ja aikaan viettänyt. Tässä niin aurinko on just laskemassa muuta järkevää tekemistä, niin täällä ei ole kuin auringonlaskun katteleminen ja odottaminen. Ja aamulla tietenkin, kun valo tulee, niin siitä se päivä lähtee käyntiin. Ja sitten sillä välillä niin vaikea keksiä mitä järkevää tekemistä. Tässä just kun tätäkin porukkaa katsoo, niin mitä on tänä päivänä saanut aikaiseksi. Niin 30 metriä paaria riippumaton välillä. Siinä se on vissiin mennyt. Ei ole tarvinnut tehdä mitään, koska majapaikan ja ruokapaikan ja meidän vakipaikan riippumatta paikan välillä on muutamia kymmeniä metrejä. Ja ruokapaikasta hoituu kaikki laskulle. Rahaa ei tarvitse kantaa, mitään ei tarvitse kantaa. Tässä voi elää niin sanotusti vapaasti ja nauttia riippumatosta. Kyllähän täällä huikeinta on just tää, että on kuitenkin näin pieni ja hiljainen vielä. Ja sitten kaikki nämä lieveilet. Ei ole prostituutio, ei ole pedofiile eikä tätä porukkaa, mitä tuolla muualla on. Ja kaupasta ostaminen on pirun vaikeaa, kun pitää mennä nykimään, että myy jotain. Niin on. Taimaalaiset aina kysyvät kohteliaasti, kun aloittaa keskustelua, että kuinka monta vaivaa. Sitten mä aina sanon, että yksi. Sitten seuraava sen naurun jälkeen, kun mä katsoin, miten voi olla. On valkoinen mies täällä ja niin paljon rahaa, että on ollut varaa lentolippua, eikä ole kuin yksi vaimo. Sitten seuraava kysymys on, että how many kick? Tämä kick on semmoinen tyttökaveri ja vaimon välimuoto, jonka sitten myös vaimo ja kaikki ystävät ja sukulaiset tietää. Ja aina mä vastaan, että ei yhtään. Ja sitten taas se nauru alkaa. Tällä saarella on semmoinen, jos haluaa niin kuin paikallisen miehen arvovaltaa katsoa, niin kuin minkälainen tämä naismaailmassa, miten menee, niin selataan sitten puhelimia pöydälle. Jos siinä on 5 puhelinta, niin sitten voi siitä päätellä, että sillä on 4 kikiä ja 1 vaimo. Jokaisella pitää olla oma se statusjuttu. Mutta mulla täällä saarella ei ole, on ainoastaan 1 kiki, se on tuo Big Mama hollantilainen rintainrestaurantti. Pitää tykkää siihen.
Krabi Town, Krabin provinssin pääkaupunki. Tänne jututettiin 70 minuuttia Jumin saarelta. Ihan sepä pikkukaupunki, jossa yksityisyrittelijäisyys kukoistaa ja turistit, tai lähinnä backpackerit etenkin viihtyvät. Meille kävi vähän niin, että saatiin Malesian maarailta vaan parin viikon viisumi, joten nyt pitää vaihtaa parin päivän päästä maata. Me lähdetään tästä Kambodžaan Bangkokin kautta huomenna. Tässä ollaan oltu pari päivää ja ei ole hirveästi tehty mitään fiksua. Ihan söpö kaupunki ja mukavaa tulla välillä vähän niin kuin ihmistä ilmoille tuolta saarilta. Tämä on tämmöinen kaupunki, jossa on ihan järkyttävät määrät muun muassa hostelleja ja kaiken näköistä palvelua turisteille. Tämä on vähän, tämä on portti oikeastaan just tuonne Lantalle, Kofifille, muille saarille. Mutta pääsee sinne tänne. Ja Krabilla itselläänkin on siistejä biitsejä, kun tuossa jossain, mutta ne on vähän semmosia paikkoja, että ne on vähän ylikansoitettuja meille. Mutta kyllä täällä ihan viihtyy. Mutta se kyllä täällä pitää muistaa, että meitä äsken pyydettiin 50 meneen ostoskeskukseen, johon nyt mennään 50. Mutta ensimmäinen äijä avasi meille taksinomia siinä, kun oltiin 50 puhuttu. Oltiin juuri istumassa autoon, sitten hän tokasi, että 300. Ja sitten oltiin sillä, että anteeksi, että tässä on koko ajan puhuttu 50. Ja sitten hän rupesi sohottelemaan busseja, eli tätä missä nyt ollaan. Että tuolta pääsee. Yritti ottaa meidät kyytiin ja saada meidät maksaan, ettei enää peräännyt. Mutta aina kannattaa perääntyä. Ei kannata tulla huijatuksi. Meitäkin huijataan vaan vähän, ei hirveästi. Tästä puljusta saa tasan yhtä ruokalajia, eikä pöytäliinoja. Mutta ruoka ei ollut valmiina, rouva tekee sitä meille parhaillaan, ei puhunut mitään englantia, näytti sormilla kolmea. Saadaan todella halpaa pattaita, joka on mun lempiruoka täällä tähän asti. Ja kohta nähdään millaista se on 30 patilla, eli noin, mitä se tekee? Se on, 75 senttiä. Niin, on 75 senttiä, eli ei hirveen paha. No siis taimaalainen pyttipannu. Bangkokkiin meillä on tämmönen, koska tämä 13 tunnin yödösen melko suoraan näköjään pysähdytään matkan aikana kerran, joka tapahtuu olisiko nyt 3 tunnin jälkeen ja loput 10 tuntia sitten vedetään myyttösoittoon. Kyllä ihan hauskaa tämä taimaalaiseen tapaan matkustaminen. Tässä on myös kaikennäköisiä pieniä yllätyksiä. Esimerkiksi tämä ravintola, mihin me pysähdyttiin, me oli selvästikin vähän tälleen valmiiksi järkätty. Siis tässä jo, me käveltiin Paavon kaatussa ympyrään jonkun verran. Puolen kilometrin säteilee yhtään muuta ruokapaikkaa tarjolla. Täällä on nyt vähän niin kuin syötävä. Ei sinne mitään kiva juttuja. Bussissa on semmosia hauskoja yksityiskohtia, että kaikista elokuvista tämmönen yhteisöystävällisesti me katsotaan Resident Evilia siellä, joka on siis tämmönen tosi neutraali ja on semmonen kova zombimättö, joka sopii tietysti koko perheelle mukavasti. Ja ennen meillä on pelkästään bassoraita, joka on myös aika huvittavaa, ja se tulee lujaa. Nyt vaan koitetaan jaksaa istua 10 tuntia putkeen. Hyvän ruokailun jälkeen. Kiitoksia. Siinä on koira. Se on paikallinen koira. Joo. Muistatte, kun mä puhuin äsken, että meillä on tää taukojako tehty silleen, että 3 tuntia ja 10 tuntia, niin meille sanottiin edellisellä pysäkillä, että se on viimeinen pysäkki, niin viimeinen niin kuin last stop, niin nyt meillä on uusi last stop. Tää on tätä taimaalaista tyyliä. Tälleen saadaan hyvin myytyä.
Tuo kaveri huutaa kovaan ääneen kaikille, että tää on viimeinen pysäkki, että ostakaa ruokaa. Näillä on hyvät markkinointisysteemit täällä. 5 tuntia Bangkokkiin tai jotain. Joo, näistä luokkaa. Oi! Oi! Kohtaa mun muistovainia. Krapilta hytytettiin 13 tuntia tänne Bangkokkiin. Kävele vähän. Sitten ollaan Bangkokissa. Sitten ei olla kauan. Lähdetään kohta puoliin hyvin luultavasti Kambodžaan, Siem Reapiin. Tänne tullaan sitten pyörimään myöhemmin kun ehtiin, mutta nyt on vähän hassu fiilis kyllä tässä yön jälkeen. Mutta onneksi olisi 8 tunnin bussimatka vielä lisää tuohon päälle. Oi. Tervetuloa villiin itään, Ranskan Indokiinaan, tai millä tätä nyt ikinä haluakaan nimittää. Tämä on Kambodža ja kaupunki nimeltään Siem Reap. 3 tuntia autolla Thaimaan rajalta. Tämä on hemmetisti kasvava mesta, johtuen yhdestä ainoasta seikasta, nimittäin Angkor Watista. Maailman 8. ihme, tai mitä näitä nimityksiä onkaan. Se on tuossa